Siinä aktiivinen saksalaismies polki juuri pyörällä kohti Lappia. Pyörässä on peräkärry mukana ja on siinä kerta kaikkiaan jo ikääntyneelle miehelle hommaa, kun mistä lie. Varmaankin Saksasta lähtenyt. Saksan lippu siinä liehu peräkärryssä, niin kuin ehkä nopeimmat teistä voivat havaita. No niin, mikäs täällä niin tuo keskiviivan tämmöstä uritettu keskiviiva huomauttaa, että jos ajaa liian lähellä reunaa tai keskiviivaa, niin kuuluu semmoista röhinää ja tuntuu pauketta, niin ei se kannata. Se herättää viimeistään, jos meinaa nukahtaa. Mutta nyt hän ei nukuta, kun joi isohkon kupillisen piristävää kahvia ja söi hyväkokoisen pullan. Joo, mutta nyt matka jatkuu täältä kohti etelää, kohti Ruotsia. Täällä Varkussalmella, Tervola.